Olen Sari Loijas ja työskentelen valtakunnallisen vammaisneuvoston pääsihteerinä. Ja minun mielestäni vammaisten ihmisoikeudet on erittäin tärkeä asia sekä minun työni kannalta että muutoinkin vammaisten ihmisten yhdenvertaisuuden turvaamiseksi. Ja minun sydäntäni lähellä on erityisesti ihmisoikeuksista puhuttaessa vammaisten oikeus koskemattomuuteen, henkilökohtaiseen koskemattomuuteen ja yksityisyyden suojaan. Ne ovat minun mielestäni sellaisia asioita, jotka ovat koko ajan uhanalaisia. Mitä vaikeammin vammaisesta ihmisestä on kysymys, sitä suurempi todennäköisyys on, että yksityisyyden suojaa tai henkilökohtaista koskemattomuutta loukataan. Samoin kysymys on siitä, että mitä enemmän ihminen tarvitsee toisen ihmisen apua, niin sitä uhanalaisempia yksityisyyden suoja ja henkilökohtainen koskemattomuus ovat. Apu tarkoittaa aina sitä, että on päästettävä joku toinen ihminen niin sanotusti iholle, jakamaan niitä elämän kaikkein intiimimpiä asioita, jakamaan perhe-elämää, jakamaan saapunutta postia, jakamaan kaikkea sitä, mikä kuuluu normaalisti ihmisen yksityisyyden suojan alueelle. Ja erityisesti yksityisyyden suoja on uhattuna silloin, kun henkilö asuu laitoksessa tai jossakin muussa vastaavassa ryhmämuotoisessa asumisyhteisössä. Siellä yksityisyyttä on entistä tärkeämpää vaalia ja on hyvin tärkeää, että tähän asiaan myös kiinnitetään huomiota. Yksityisyys ei laitoksissa asuessa toteudu kovinkaan usein. Siellä ei ole tilaa yksityisyydelle. Siellä asiat hoidetaan monesti järjestelmälähtöisesti niin, että henkilö huomioidaan osana sitä laitosyhteisöä, ei yksilönä.